Jeffrey Dahmer tästä päivää. Stig tästä päivää. IT-alan Anna Korikova tästä päivää. Tämän videon aiheena on keskimääräisen, tietyn epämääräisen aikavälin suosikit. Otetaan ensin sumppia ja sit mennään suoraan asiaan. Aivan ensimmäiseksi mun epämääräisen aikavälin suosikeista on tämä visiiri. Mä löysin tän Adidaksen aleista ja sit me tilattiin Parisin kanssa samanlaiset, koska mikä sen lissumpaa parempaa ja niin kuin muutenkin ihanampaa kuin semmonen yhtenäistyminen ja twinnaaminen. Ja tää on aivan ihana siitä, että mun pitäis pitää aurinkolaseja auringossa, että mä siristelis silmiä, jottei mulle tulis ryppyy, yms, pinnallisuudet sun muut. Mutta mä en pidä aurinkolaseista, koska ne saa mun enää näyttää valtavalta. Eikä oo kiitkata pinnallisia syitä pinnallisten syiden perään. Mutta mä voin pistää tän päähän ja mä en tarvii aurinkolaseja, koska tää niinku blokkaa, tulee varjo tähän silmiä alle. Siis, ja tää on niin mukava päässä. Mä oon asunut tässä. Mä soitin postiin ja mä olin silleen, että muuttakaa mun osoite. Mä olin silleen, mikä sun uusi osoite on. Mä olin silleen, tää vitu Adidas visiiri. Mä näytän niinku futuristiselta McDonaldsin myyjältä. Maksatko kortilla vai käteisellä? Oletko omistaja? Ne ei kysy tuota Mäkkärissä, mutta ne kysyy S-Marketissa sitä aina. Ja kaikissa muista S-ryhmän tällaisissa. Mun mielestä on niinku tyhmin vaihdos ikinä, koska miksi mun vaan sanoo, että S-etukortti? Onks mitään hämmentävämpää kysyä, että oletko omistaja? Silleen, no minkä? Kupan, kondiluoman, asunnon, auton? En mä vittu tiiä. Ai perkele, mulla pitää hakea tuolta jotain. Mä poistun niinku nopeasti ihan. Kirja! Mun on pakko esittää, että mä oon tämmönen kulttuurinen, mikä se on? Niinku literate. Mun on pakko esittää semmoista viisaavaa itseänsä sivistävämpää ihmistä, kun mä oikeesti oon, joten mä otan mukaan tämän kirjan tähän. Inspiration kirjan kesäksi. Mä oon Kiinan suurin äläinhätä. 1958-1962. Koska mä rakastan ihmisten kärsimystä. Siis en niinku, mä en rakasta kun ihmiset kärsii. Mut mun mielestä on hirveen mielenkiintoista lukee. Varsinkin tommosella suurella kaliberilla. Tää on kuin appelsiin, niin mä en koskaan tiedä montako P-tä ja L-ää siellä on. Ja mikä on tosiaan aina väärin. Mutta kuitenkin tiedätte. Mä rakastan tollasia tuho-juttukirjoja. Esimerkiksi kaikki mikä liittyy Pohjois-Korean nälähätään varsinkin. Ja siis holokaustiin, kaikki tämmöset. Mä rakastan niitä. Mä en tiedä mitään mielenkiintoisempaa, että no okei, tiedän, mut siis sillä lailla. Ainoa vaan, että tässä on alussa kaikki poliittiset jutut. Mä en malta odottaa, että mä pääsen tonne loppupuolelle, missä ne ihmiset alkaa kuolla. Ja että mä luen, että miten ne selviytyy siellä nälässä ja muuta. Mut anyway, kaikesta huolimatta, minä olen pitänyt tästä kirjasta. Minä olen viihtynyt tämän kirjan parissa. Ja sitten, peli. Bloodborne. Mä en oo itse asiassa pelannut tätä pieneen hetkeen, mutta kun mä aloitin, niin voi jukun pukku. Mä rakastan semmosia sopivasti vaikeita pelejä. Mulla on niinku, mä vihan sellaista, että jos on vaikka joku RPG ja sit siinä on vaan semmonen yksi suora tie ja sit siellä on oikein merkattu kartalla, että niinku mihin suuntaan meet ja missä kaikki aarteet on ja näin pois. Se on jotenkin kauhean niinku, sä et joudu tekemään siinä oikeesti mitään, mut siis toi peli. Nautin haasteesta, varsinkin se suomenkielinen käännös, se on aivan siis hirveä. Ja mä rakastan sitä ja mä pelaan sitä aina suomeksi, koska se on niin hirveä se käännös. Ja mulla on maailman hieno hahmo, sen nimi on Mervi Elisabeth. Ja sit mulla on semmonen appisuositus, koska siis kaikkihan meistä varmaan dataa ennen nukkumaan menoa. Ja se ei ole hirveän terveellistä, koska se valo on tosi sellaista sinistä ja sit sun aivot ei jotenkin pääse semmoiseen kunnon lepomoodiin, jne. Mutta mä löysin semmoisen appin, jonka nimi on Twilight. Ja tää appi on semmonen, että sä voit periaatteessa vähentää sen näytön kirkkautta vielä sen yli, mitä se sun kännykä itsessään tarjoaa. Ja sä voit muuttaa sitä niin kuin värilämpötilaa semmoiseksi tosi punaiseksi. Kuule, yöllä kun laittaa sitä punaisuutta ja vähentää sitä kirkkautta, voi jummiamme, kuule, voi selata vaikka mitään mielenkiintoista. Tumbleria ja Twitteria ja Snapykää, chattia ja sun muuta. Ja siis silmät väsyy aivan heti, koska se on niin kuin pimeänä se näyttö. Mä en tiedä saaks tätä Applelle, koska mun mielestä Apple on nyt tekemässä niin kuin tavallaan omaa versiotaan tosta niin kuin yömoodista. Ja mun mielestä ne on blokannut ton appin niin kuin App Storesta. Mut en oo kattonut sitä, joten... Ai vittu, ihan hirveetä kahvi siis.
Joo, tiettäkö, kun mulla on tosi bipolaarinen suhde Snappia, mä teen jos joku aika sitten se video, että miksi en sit käytä Snappia enää. No kuulkaa, nyt mun aivot on tehnyt niin, että ne hyppäs vähän niinku ylös alasin. Ja nyt mä oon taas Snapissa ja mä oon silleen semiaktiivinen siellä. Joten käykää seuraamassa mua nimimerkillä Nastinapam. Ajattelin muuten tehdä tässä lähitulevaisuudessa myös tämän Snapchat Q&A:n taas, joten jos haluatte mukaan, niin suosittelen, tai itse asiassa vaan houkutuskeinot, kun saan niitä seuraajia sinne Snappilisää, koska on ahnen luuska. Joo. Mut hei, jos pidit tästä videosta, laita peukkuja ja laita hyvä kommenttia. En mä tiedä, mitä mä jatkan tota. Mut nähdään pian taas. Hello. Ei kun, moi moi. Ties vaikka se osterilautanen olisi katettu just sulle.